Skylander esittää. Terrafin. Kaikista voimakkain Skylanderi. Katsokaa hänen parhuudet. Tästä näette Skylanderin. Hienohan tämä on. Saatte seuraavaksi nähdä hänen korttinsa. Tässä on Terrafiinin vahvuudet. Ensimmäinen. Hyökkäys 80. Puolustus 100. Ja nopeus on kyllä hidas 30. Kasvillisuus 60. Tässä on Terrafiin. Todella kova. Siinä on he molemmat. Lightning Lord. Siinä hän on. Todella hieno ilmatyypin Pokemon. Katsotaanpa hänen vahvuudet kortista. Siinä hänen hyökkäys on 75, puolustus 65. Nopeus on yllättäen 70 ja kasvillisuus 75. Tässä näette molemmat kuvassa. Wow. Critter Happy. Kaikista hauskia, todella hyvä. Ja katsotaanpa hänen korttinsa ja hän on tietenkin elektroniikka. Todella hyvä ampuja. Ja sitten tässä näette hänen korttinsa. Siinä. Hyökkäys on 40, en tiennytkään sitä. Ja puolustus 20. Nopeus 60. Ja kasvillisuus ihan täynnä. 100. Tässä näette Trigger Happyn korttinsa kanssa. Gilgrunt. Se vesityyppi, joka on harppuuna mies. Hän on kalaotus, todella hyvä. Tässä näette sitten hänen korttinsa tarkemmin. Hyökkäys on 70, puolustus 60, nopeus kyllä 40 ja kasvillisuus 50. Kiitos! Se oli kyllä hieno. Tässä näette molemmat hyvät. Siistii. Siinä näette Spyro. Kaikista nopeimman niistä Skylanderista, mitä minulla on. Hieno, eikö voi? Tässä näette hänen korttinsa. Eikö olekin hieno kortti? Hänellä on hyökkäys 60, puolustus 50 ja vielä todella nopea 90, kasvillisuus 60. Tässä näette ne yhdessä.